meillä on täällä tämmönen RMC450, eli mikäs tää on? Tää on tota Nokia BSR450-sen tuo duplexeri jakaja. Eli tässä on ollut duplexeri tässä kohtaa. Ja tuo, se on nyt otettu pois. Ja tuohon on tullut antenni, RX-antenni. Ja se on mennyt duplexeriin ja sit siihen on tullut TX-antenni lähettimestä. Mut tää on, mikä tää niinku on? Tää on niinku splitteri. Eli tää on splitterikombainereit, nämä kikkareet. Ja sisätulosignaali menee tänne, eli antennista. Ja sit se matkaa tänne. Tää on vakiokunnossa, tää on tinattu jo tehtaalla. Niin se matkaa tänne, niin täällä on tällaisia kikkareita. Tämmösiä näin. Eli tässä on niinku kahdet. Eli tässä on vahvari tässä. Ja näin tunataan se. Mitä kytkiksiä ei ole missään eikä mitään. Kaikista hassuinta on se, että toinen puoli menee maihin. Se todennäköisesti balanssoituu tämän piirin kanssa jotenkin. Ja sit tossa toisesta se menee näihin splittereihin. Ja mitä sportteja täällä on? Täällä on RX-outti ja AUX-outti. Eli tällä saadaan niinku 4 vastaanotinta. Eli tässä on ollut 4 BSR:ää tässä kiinni, räkissä. Eli 1, 2, 3, 4 radio ja sit 1, 2, 3 AUX-outputti. Ja mulla on täällä vähän tämmösiä kaapelivirityksiä, missä on kauheasti adaptereita, niin mä mittasin nää kaapelit, niin siinä on noin 3 desibeliä häviö näihin kaapeleihin menee. Se täytyy ottaa huomioon. Ja nyt me ollaan taajuudella 433 tasan. 433 megahertsiä. Ja me lykätään ulos täältä 53.5. Me voitais laittaa tänne joku semmonen tasainen luku, vaikka 50. Lyödään vaikka 50 tänne. Noin. Eli 50 dBm tehoa ulos. Taajuudella 433. Mä muuten mittasin 450 MHz, se oli sama juttu. Mä Inase sai tunattua tuo paremmaksi. 70 sentille. Ja eli tää tulee ulos 50 ja 48, eli 2 desibeli voitto meillä on tässä. Eli tää vahvistaa 2+3 eli 5 deppaa. Tämä, koska kaapeli, niin, no, tää kaapelihäviö täytyy ottaa huomioon. 3 deppaa menee siihen. Mut joka tapauksessa kaapelihäviöineen, niin sieltä tulee 2 dBm lisää. Mikä on nyt tekee tästä, niinku, ei yhtään niinku häviöä, kun tämä lyö kiinni, mut sähkön se vaatii. Ja sit kun mä vaihdan näitä portteja, niin nyt on kakkosportti. Niin, 48. Nyt on kolmosportti, 47. Nää vaihtelee ihan järkyttävästi. 47. Nyt mä menen AUX-porttiin, eli AUX-outtiin. Niin täällä on yksi hyvä portti. Täällä on tämmönen, missä on 40. Täällä on 10 desibeli voitto jo. Niin se oli tämä portti. Mutta tää saattaa johtua siitä, kun täällä ei oo kansi paikalla. Kansi on tässä näin vieressä. Et tuo kansi tekee varmaan jotain tähän hommaan nyt. Mut mä avasin tää, että mä näitä kytkennä. Et millai tää on niinku toteutettu. Ja tämmönen. Tästä saa todella hyvän RTL-SDR vastaanottimme jakopiiri antennille ja toistimelle. Toistin antenni otetaan siitä samasta. Tämmönen ajatus oli.
Eli lyödään toistin tohon parhaaseen porttiin, eli aux outtiin tohon ekaan. Ja sit otetaan näistä muista RTL. Kato, kun näissä combiner-splittereissä, niin niissä on hyvä isolaatio porttien välillä. Ja se on just sitä, mitä me haetaan, ettei toinen radio häiritse toista. Meillä tulee olemaan ihan hyvin tässä vaihtoehtoja, mitä täällä nyt voidaan tehdä. Tähän saadaan monta vastaanotinta 70 sentille ja siihen ympäristöön. Mä vielä mittaan vähän taajuuksia, että mihin se menee, mut en usko, että se menee mihinkään muuhun. Eli tää on nyt tän näköinen, että jos mä nyt tästä kuvaa lähempää. Jaha, toi valo välkkyy hienosti. Toiselta puolelta se olisi niinku yhdellä kädellä tehdään kaikki hienot. Toiselta puolelta se on tän näköinen. Hienoja kytkentöjä täällä on tehty. Ja tossa on ne combiner-splitterit, ne on ton näköisiä. Mut tää oli niinku hyvä löytö Kerholta. Tää on dumpattuna oli jossain siellä nurkassa räkissä. Tää itse asiassa toimi pöytänä räkissä, mut katos. Tätä täytyy vaan kokeilla ja katsoa, että tekeekö se häiriötasoa sinne lisää. Onks nää, kun ei näistä ole mitään tietoa, mitkä kohinatasoja näissä on ja mitä kaikkea nää tekee. Et se riippuu nyt siitä. Mut tämmönen. RMC450. Et joo. Ei muuta kuin testailuita. Kiitoksia kun katsoit.